Joo, ja tää... Jalkahieronta. On tehty isoäidin resepti mukaan. Ismon salaisella nakkikastikkeella. Ja keittiö. Ja... rähmäkäpälä. Vähän... joten kierrelkää ja katselkaa vaan ihan rauhassa. Entäs putket? Mitä? Niin, tosiaan ne putket. Mitenköhän ne put... jaa, mutta tässähän meillä on... tyttö! ...joka tuntee tämän taloyhtiön... appelsiini! ...putket paremmin kuin omat taskunsa. Miten se on, Seppo? Aika nenärästää uusi hippiä. Ja lähiaikoina. Ei, ei oo, ei tosiaan. Jos ei sitten joku älykääpiö taas laita... Elinaa! ...pönttöä. Joo, joo. Nää turpa kiinni nyt! Kaikenlaisia tapahtumia sitä kuulee tapahtuva. Joo, mutta tämän taloyhtiö... melkoinen nainen. Tappomelki. Taikavarvo. Ja moitteettomasti. Niin, tehän voitte testata sen tuolla... takahuoneessa! Ja katsokaapa samalla... pöksyä. Pinnat on ehjät ja saumat, ne on suorassa. Ai Seppo, sanonko mä sulle, mitä mä kohta sanon vaimossa? Paraskin puhumaan! Paskaa persuksiin. Tuletko sinä minulle vaimoksi? Aha, ja meidän Kasanova on taas vauhdissa kaupalle. Joskushan tästä on kuitenkin muutettava. Enpä enää koskaan ole sitten sun telkkari. Kuta? Saiskos pusuuni? Mutta mä oon nyt koko liha piivi. Keskiviikkona. Ja hei! Itse asiassa sä oot kyllä aika hupsu. Jaa, niin. Ja Ismo Laitala pitää katkerina, kuinka romanssi edistyy. Junan eteen. Tää vaikuttaa kyllä aika hyvältä. No eihän sitä voi tarkkaa tietää. Äläkä yhtään yritä väittää mitään muuta. Eduskuntaan. Sitä piti vielä kysyä, että minkälaiset naapurit tässä on? Jukka Palm. Juoppoja ja narkkareita ja kurmeenjuusta. Mikäs häppeninki se täällä on? Kun ovet on sepposen selällä ja väkeä lappaa kuin hollituvassa. Täällä on kaiken näköisiä maahanmuuttajia. Missä? Härttinen sentään, kun mulle taas kakkerattu mitään.